No. Lauantai tulee Chelsea, Arsenal ja Cardiff, Liverpool. Joo, mä katsoin. Se on aika aikaisin se Chelsea. Niin, oliko 3? Voi jopa 14.4. Joo. No eipä tietenkään. Se mitä? Mitä? Väärällä puolella. Täällä on aika sama. Missä se taistelee tuolla? Niin. Tiputut toi. Tiputan. Joo. Yes. Tuollahan se on. Vasta TV:ssä sitten alas. Osu. Hyvä. Loistavaa. Heads up! Our system's going down. We just got hacked. Jes. Oliko siellä vain yksi? Ei oli siellä 2. Ei kun mä saan yhden vaan. Frag. Ai. Mä en tietysti toinen hypätä pois. Oli jeppi. Listen up! Enemy tank due north of your position. Missä tänkki? Ai tossa. Onks tuo sillalla? No voi helvetti. LMD operating to your north. Siellä on lovikin täällä. Siinähän on vaikka mitä. Vittu meitä on. Oli varmaan toi auto. Tuolla tankki, suoraan edessä. Vittu se ehti laittaa. Ei auta. Ei auta. Tuohon noin miinat tästä. No ei tarvi. Tulee varmaan se heko Eikö? josta. Eikö tossa on kuljetus? Aiku. I got eyes on an enemy chopper. Sait sä jonkun sen? I need a mechanic over here. Vittu. Mistä? Ei. Ei perseeksi. Sori. Ei mitään. Ihan hyvin lennetty. Ei Ja sille tosta ois voinut selviä vielä. Ois pitänyt ehkä, mä yritin väistää sitä vielä, ois pitänyt ehkä vaan ottaa se ja luottaa. Connection lost. Connected. Nyt tuli takas. Kuuluuko? No okei, kuuluu. Kato nyt mitä. Äijä pystyy vastailemaan vaikka ei kuulu. Täällä on mitään. Joo. Eellä. Siellä olisi tankkeja ja kaikkea ihanaa. Ah. Vai nyt sieltä jo. Toi on kyllä hirveä assetti ja tää ei osuu tuolla TV:llä. Aina välillä. Nyt mä oon Enemy heti. chopper Yeah. spotted. Nyt meitsi ottaa sen track. Ei ehti just laittaa. Ei haittaa. Objective Delta has now been taken. Missäköhän se oli?
Tippuuko se Heko mun taistelu? Come on, there's nothing out there. Move back here. Vittu, nyt tulee kiire. We've neutralized objective Alpha. It's an enemy LAV. South of your position. Be advised, commander is online. Missä se on se jätkä? Onko se tuolla? Ei. Fuck. Jännäks. Joo. Missäköhän se on? Tää tosuu mun perseessä. Missäköhän se on? Ärsyttävä äijä kyllä. No joku me ollaan tappanut. Tuolla katolla niitä on vittu. Se oli varmaan joku noista. Siis tässä selvä. Joo. Siinä on toinenkin. Siinä nurkassa. Tuolla menee toi Hekos. Oscar Mike! We're losing our battle ops and info. Onko siinä laiva? Miten se voi olla nyt jo? Sä... Ai toi räjähti. Siellä ytketään. Ai toi tippu toi. Mä mietinkin että se tulee... Ja mä mietin että toi laiva tulee vasta sitten kun toi... Niin jos se tuli vähän ennen. Joo. Tankki ois. Ei se on vähän jemmus. Mennään. Tuolla on Heko. Otetaan se. Joo. Heads up, supplies just got dropped in. Siinä katolla on joku janari tavassa. Niin se Hekon vittu katos. Mä tiedän. Olisi pitänyt katsoa sun perään. Ei oo tietoa. We have positive ID on a sniper east of where you're at. Spottaa heti jos. Joo, on se on. Big deal. Looks like you got some heavy armor operating to your left. We've lost control of objective Charlie. Hei, tossa Seelo jossain tossa kärjessä. Maat missä. Näkyy vaan tossa minimaalissa. Niin. East of where you're at is a hostile machine gunner. We're now in control of Ehkä se objective Charlie. Heko jääty johonkin. Otetaan toi tankki tosta. Joo. Äijä voi poju. Yritti korjaa. We lost objective Echo. Ei se kyllä vielä tippu. Ei. Kuoleeko se ukkeli siitä? Eikö Ei. siellä se korjaa vielä? Mitä siellä on Looks like lisää? we have a hostile boat east of your position. We've taken objective Delta. Kato siinä on kuljetushelikopteri. I have eyes on Done. enemy tanks east of your location. Joo. Tiedä tommonen. Venä. Pakko ottaa. Joo, mennään. Hyvällä. Joku saattaa ollakin. Mobi kello. Joo. Laskeutuu. Mä venaan tässä. We have lost objective Bravo. There's an enemy 18 soldier east of your location. Se ready. Joo joo. Katsotaan. Tästä ei. Vesiskootteri. Miinojen kanssa. Supplies just got dropped. Vasta tankki. Siinä katolla. Joo. 18 soldier east of your location. Suoraan. Ei taida pysty olemaan. Menikö se I tossa? got eyes on an enemy tank. Vittu
vittu laittu? Joo, ventoilla hetki. Nyt voi varmaan laittaa mennä. I spotted a hostile LAV north of your position. Ai, tietenkin se osuu. Pudotus. All right, let's go. I need repair. Spotted a hostile sniper due north. Sori. Ehkä se oli mun pika nyt. Mä en osaa. Ihme paljon se kyllä kesti, kyllä mäkin osuin siihen niin raketeen. Ja tietenkin se osuu näin, vittu. Kepelle. Tää on kyllä paha mappi, kun toi kaatuu. Niin. Toisaalta se on hyvä, että sinne ei pääse niitä. Niin. Siellä ei oo joku 100 stingeriäkään. Ne. Nyt tuolla on taas attack-helikopteri. Nyt ne tippuu. No. Ois ollut kiva. Matsaa. Oi. Wow. Mistäs välistä toi tankki saatis? Ei. Reve. Täältä on kiva sitten alkaa etsiä sitä. Heads up. Elle, I mennäs just täältä. marked out enemy commander electronic systems. Hiljalleen. Joo. We no longer control objective Siikaa ne Charlie. katot heti kun mä nousen tästä. Joo. Mä laitan flaret, niin yritä katsoa mistä Stingeri lähtee. Niin. Siinä katolla jengi. Joo. Ja muutama. Eiköhän se joku noista ollut. Vielä yksi on. Joo. Se sain. Hostile AT soldier spotted to your east. Tankkeeres. Ah. Spotted an enemy tank. Objective Delta has just been neutralized. We have taken objective Bravo. Hey, where you going? Come here. Siellä on taistelu nyt jo vittu. Ei nouse. Vittu saatana. Vittu sain vielä tiivisit. En mä odottanut, että se tulee noin nopeasti sieltä. My bad. Ei se mitään. Ja, me nähtiin tässä, kun se tuhouta, niin jotenkin mä ajattelin, että... Niin oltiinhan me tossa tosiaan härältiinhan me hetki. Ei, no joo, niin, no joo. Voitetaan tää. Yes. Täällä on taas toi Psy. No. Moi.
attack chopperi spottaile sinne suuntaan. Onko se vielä? Oliko se vielä? Mitä? Oliko se vielä ilmassa? Ei, sehän kuoli samaan aikaan kuin me Eikö niin? kuolis. Enemy chopper spotted. Aha, nyt se ei pani heti flaret. Vestä päin. Tankki edes. I Ja spotted lavi. enemy LAV. Mihin se hävisi? Joku muu. Just käänny. Ei tossa C:llä joku. Listen up. Enemy Laiva. tank. Onks siellä ketään? Your location. Mitä? Ei, laiva lähti. Fuck. Se kuussa. Mistä? Laiva ampuu meitä, se ole. Joo, otetaan se. Joo, mennään. Menen taas. Onks se siellä? Niin. Enemy AT has been spotted. Due north of Taidaa where olla. you're at. Ammun noita äijä. Ei vittu, loppu just kuoli. Näyttää tulata. Ei ladannut tarpeeksi aikaisin. Eikö? Oliko se jos? Ei sit katolla muutama ukko. Kato. Have eyes on a hostile helicopter. to your east. Mä käännyn niin suoraan edes mennään. Nyt. 2 äijää edes. Ai tossakin on. Mistä? Oliks siinä vielä? Joo, juoksee tossa. Enemy tank east of your current position. Flies on the ground. Check your map. En vaan edes flare, ei voi osua. Varmaan tulee attack chopper kohta. Get down neutralized. Joo. Objective Charlie. Joo, siinähän se on. Suoraan edes. I spotted an enemy helicopter. Piece of TV:l tankkei sieltä. Ei vittu saa. We Siinä on are joku objective out. No siinä. Hey, next line. Se kun ei näe tuolla savun Get lämmössä. out. Ei. Take what you need. I have eyes on an enemy AT soldier. West where you are. Kuljetus heko. Ei vittu, täällä on tää. Meno hetki. Oi! Sori. Vitsi kun se pomppasi jotenkin oudosti. Joo. Kato. Yhden vielä ehkä eti. Oi perkele. No niin, mä oon täällä. Sit kun saat sen, niin mihin se tulee? Eikö se tulee tuon katolle perään? Mä oon täällä pelissä nimittäin. Ai kato, niin olisikin. Vitsi, toivottavasti kuka pari deploy. Otan nyt 1 kuolema siitä. Shmuel Suicide. Tos pitäis olla joku sellainen animaatio, että se vetää itseltään joku kurkku poikki. Niin. Ei kestä enää pelaa. Ei pelaa kun sotii. Ei tän kyllä se yhtään. Aika... Just ehkä ei tää Joo, muu. vähän aikaa. Joo. Mennään tonne B:lle, siellä on katolijengi. Sen jälkeen vasta helikopteri. Toisaalta se kyllä voi olla missä tuollahan se on. Kai me hekootetaan. Joo joo. I spotted an enemy helicopter. I have eyes on enemy heavy armor east
Tippuko? Taisi tippu. Voi olla. En saa. Kuulosti ainakin sellaiselta räjähdykseltä. Check your maps, boys. Tuossa lavia. Being dropped in. Kupa, lavi. Vietit siellä juoksu. Joo, just niitä ei. I know eyes on a hostile AT soldier. Press the German Ehtisikö vielä jonkun saamaan? Otetaan toi tonttu. Missäs? Siinä on sun kyllä kaikki. Looks like there's AT personnel operating west of your boss. Jes. Saatiinko Se me oli kävellä? Joo, Kiitos. kiitos. No niin. Moi. Moi.